Rosari. Thomas. Rammanen. Neljäs Liiri. Viides Elina Stenbacka. Kuudes Eve-Pekka Hietaniemi. Seitsemäs Tero Raiste. Kahdeksas Heidi Rantanen. Yhdeksäs Leena Varjokari. Jos et ole saanut sinä jatkopaikassa, jälkäistäkään vielä liitosta uudestaan, mutta tästä menisi jatkoon se toisesta valtakilpoista Reetta Romppanen, Helena Stenbacka, Henrikka Hietanen, Sera Väistö, Liina Varjokari ja Jenni Halu. Kiitos, hyvä. Kotimattamme. Kaikki, jos vähän jännittäisi. Tähän voi. Jee, mitä? No, mä lähden.